lonkero, sekaan tuplagini, Liukkoselle. Vuonna 2020 Galleria Rankan näyttelytila täyttyy kulkijoista, joita yhdistää rakkaus ja arvostus yllättäen menehtyneeseen Sanna-Mari Liba Liukkoseen. Meillä paikalla olijoilla on muutakin yhteistä. Olemme 90-luvun laman lapsia, joille ajan näköalattomuus kasvatti kikkailun taidot. Meistä kasvoi diletantteja, monialaisia tee se itse tekijöitä. Diletantti on johonkin alaan hyvin perehtynyt henkilö, jolla ei kuitenkaan ole alan muodollista koulutusta ja joka ei tee alan parissa palkkatyötä. Termiä käytetään useimmiten kuvaamaan taiteen ja tieteen itseoppineita harrastelijoita ja tekijöitä. Kun taidekoulujen ja työpaikkojen ovet sulkeutuivat nuoren Liukkosen edessä, löytyi tekemisen meininki muista nuorista. Vuonna 1995 Savonlinnan taidelukion jälkeen Liukkonen rakensi elämänkoulunsa Kallioon. Hän rokkasi vuosituhannen taitteessa kollektiiveissa Fabrik, Ror, Eva Brownies ja Sörlen Baboons. Keikalla käytiin Shadow-klubilla, semifinaalissa ja Tavastialla. Kaljaa juotiin Vaasankadulla Heinähatussa. Kahvipulla haettiin leipäjonosta ja jatkoilla soi Sweetheartin Life Among Cannibals. Dilettantti, dilettante, substantiivi. Määritelmän kerrotaan pohjautuvan italiankieliseen verbiin dilettare, joka tarkoittaa ilahduttamista, miellyttämistä ja nauttimista. Dilettantin kruunu on vapaus, jossa luovuus ei patoudu vain yhteen ilmaisuun. Itse varmasti myös Liukkonen laittoi haisemaan ja teki kaikkea, muotia, kuvataidetta, valokuvausta ja grafiikkaa. Hänen olemustaankin voisi luonnehtia jonkinlaiseksi kokonaisvaltaiseksi performanssiksi. Kukapa meistä ei muistaisi Liukkosen tyyliä, jossa Italian Vogue meets Spiritori. Vihreät kulmakarvat, tulipunaiset huulet, itse tehty lehmän nahkaliivi, hieman pantterikuviota, PVC-viittaa, prätkäsaapasta ja tukkavimpan päälle kiiltävällä tiukalla nutturalla. Fabrik-muotikollektiivin näytöksessä Kaapelitehtaalla vuonna 1997 Liukkosen Blade Runner-elokuvan androidien estetiikasta ammentavien teosten taustalla soi Southern Culture on the Skids -yhtyeen kappale Camel Walk. Ulkopuolisesta asemastaan käsin dilettantti voi kyseenalaistaa ja haastaa alan voimassa olevia valtasuhteita ja totuttuja käytäntöjä. Koska dilettanttien tekeminen on lähtökohtaisesti vapaata rahataloudesta ja instituutioiden näkemyksistä. Dilettanttien äänen kautta koko ala kehittyy monimuotoisemmaksi. Vuonna 1998 perustetun ROR-osuuskunnan näyttelyt matkustivat Helsingistä Reykjavikiin ja Tukholmasta Tokioon. Liukkosen tuonaikaisista teoksista esiin nousee nykytaiteen museo Kiasmassa esilläkin ollut Maisemat-sarja, jonka voi nähdä kommentoivan suomalaisten erityistä luontosuhdetta. Maalauksilla on pitkät kuivanlakoniset nimet, kuten perinteinen viljelymaisema peltoineen ja asumuksineen on osa Suomen luontoa. Kokonaisvaikutelma on harmoninen. Maalauksessa samea peltomaisema hahmottuu kankaalle kiiltävän mustan öljyvärin peittämänä. Liukkoselle oli elinehto olla pienten puolella ja ottaa vääryyksiin kantaa. Liukkonen eats no shit. Nyrkki ja pensseli pystyssä soi Monster Magnetin Space Lord. Paul J. Griffiths kuvailee dilettantteja kauniisti tekstissään. Kirje älyköksi pyrkivälle nuorelle. Älykkäät ihmiset ja nopeat oppijat ovat usein tällaisia. Heillä on älylliset lahjat, mutta heiltä puuttuu pitkäjänteisyyttä, jolloin heidän älyllinen elämänsä ikään kuin välkkyy, pilkahtaen siellä ja täällä, kuten tulikärpänen terassilla. Kuitenkaan valaisematta mitään pitkään. Liukkonen selvisi katolta putoamisesta, jokeen hukkumisesta, satunnaisista pahoinpitelyistä ja läheisten menetyksistä.
Valittu elämäntapa päihteiden parissa toi mukanaan väkivaltaa ja surua, mutta sattumukset eivät kyynistäneet Liukkosta. Elämää nautittiin pohjia myöten. 2010-luvulla hän teki matkoja Intiasta Afrikkaan elämänkumppaninsa Hessun kanssa. Vuosien varrella syntyi sarja omakuvia, joissa taiteilijan kasvoja kehystää milloin kulta, milloin sademetsän eläimet. Teosten kasvot ovat pekonia, hakatut jopa vereslihalla. Viimeiseksi teokseksi jäi antiikkipeilille maalattu aurinkotanssi vuodelta 2018. Kun aurinko osuu peiliin, koko huone kihelmöi. Teoksessa sykkii Liukkoselle ominainen sydämen sivistys, Led Zeppelinin Stairway to Heaven.